Ai kauhean, mä heräsin just ja mä en uskalla puhua tän kovempaa. Mä en ymmärrä, mitä täällä oikein tapahtuu. Tää on ihan omituista. Mä kuulin, että tää... Ai kauhean, täällä on joku... Mitä mä nyt teen? Ovi on lukos ja tänne on tullut joku kauhean murhaaja. Apua! Ai kamala. Mitä mä nyt teen? Apua, mun täytyy soittaa poliisille. Mä saan vaan luokan päälle. Ai niin, nythän on mörkö perjantai. Tää. En mä kerkii nyt puhua enempää. Mä olen juuri suihkuun menos. Poikki. Vaikka mä nyt on tällainen alfa uros Antti, niin mä oon myöskin melkein kaikkien naisten semmoinen seksuaaliobjekti.